Kun puhutaan talvisodasta ja siitä, kuinka suomalaiset ymmärtävät historiaa ja selittävät Suomea, niin jokaiselle, joka tilannetta yhtään tuntee, on hyvin selvää se, että talvisota on suomalaisille hyvin tärkeä osa historiaa. Se on tärkeä osa sellaista, mitä voisi ehkä kutsua kansalliseksi itseymmärrykseksi. Ja toisaalta kun puhutaan talvisodasta, niin vaikka yleisesti suomalaisten keskustelussa sotahistoria ei juurikaan läiky muihin aihepiireihin, niin talvisota sen sijaan kyllä on sellainen, että siihen liittyvä retoriikka kytkeytyy muuhunkin kuin vain sotahistoriaan. Tässä esityksessä käsittelen sitä, että miksi talvisota on suomalaisille niin tärkeä osa historiaa ja itseymmärrystä, ja nyt tarkoitan nimenomaan tällaisen kokemuksen kautta. En lähesty tätä kysymystä sillä tavalla, että miksi talvisota tällaisena historiallisena hiukan yli 3 kuukautta kestänä ajanjaksona on tärkeä osa Suomen historiallista kehitystä, vaan käsittelen sitä, että miksi se on nimenomaan meille suomalaisille niin tärkeä osa historiaa, maamme historiaa, sen selittämistä, sen ymmärtämistä ja sen ymmärtämistä, että ketä me oikein olemme. Tai ainakin, jos olemme älyllisesti rehellisellä tuulella, niin että ketä me haluamme oikeastaan olla. Tämä kysymys on tietysti monella tavalla hyvin haastava, eikä tähän voida antaa yhtään mitään sellaista niin sanotusti tieteellistä vastausta, vaan käsittelen tätä omasta näkökulmastani katsoen ja olen nostanut tässä 5 sellaista kokonaisuutta esille, joiden kautta mielestäni voidaan vastata tähän kysymykseen tyhjentävästi. Ne eivät ole missään tärkeysjärjestyksessä suhteessa toisiinsa ja aivan varmasti moni voi esittää myöskin perusteltuja mielipiteitä siitä, että jotain on kenties jäänyt pois tai jotakin tässä korostetaan liikaa tai jopa tekemäni tulkinnat voivat olla kenties virheellisiä tai kun me puhumme historian tulkinnasta, niin kysehän on nimenomaan siitä, mitä juuri sanoin, samoista faktoista. Voidaan päätellä erilaisia asioita, kun hiukan painotetaan erilaisia näkökulmia ja toisaalta on erilaisia arvoja. Mutta siis, miksi talvisota on suomalaisille niin tärkeä osa historiaa ja itseymmärrystä? Ennen kuin lähdemme käsittelemään näitä 5 kokonaisuutta, jotka juuri mainitsin, niin haluan todeta sen, että kun me puhumme talvisodasta, niin kyseessä on sota, johon liittyviin asioihin me suomalaiset viittaamme tämän tästä. Itse asiassa, kun olen keskustellut ulkomaalaistaustaisten tuttavieni ja ystävieni kanssa, niin tämä on sellainen, mihin useampikin heistä on kiinnittänyt huomiota, että tällä sodalla näyttää olevan jonkinlainen erityinen rooli ja kyse ei ole pelkästään mistään sotahistoriasta. Se ei ole myöskään sellainen, mihinkään liittyy ainoastaan Suomea käsitteleviä koskevia asioihin, kuten tässä nyt näin olen napannut tuosta Ylen sivulta Moskovan kirjeenvaihtajan, tai siis entisen Moskovan kirjeenvaihtajan haastattelusta pätkän, tai siihen haastatteluun liittyvästä uutisesta, että Ukraina tarvitsee talvisodan henkeä. Kun Venäjä hyökkäsi valloitusmielessä Ukrainaan helmikuussa 2022, niin tämähän rinnastettiin talvisotaan. Ei vain täällä, vaan myöskin itse asiassa Ukrainassa. Siellähän on nauhoitettu itse asiassa suomalaisia propagandalaulujakin talvisodan ajalta ukrainankielisillä sanoilla. Ja tämä vertailu siitä, kuinka nyt on tämmöinen Ukrainan talvisodan hetki, niin tämähän se kytkee, tämähän siihen liittyi sitten nimenomaan tämän sodan alkuvaiheessa 2022 keväällä ja kesällä varsinkin. Toisaalta kun me katsotaan tätä suomalaista kontekstia, niin tähän talvisodan tilanteeseen niin kuin viitataan hyvin monissa erilaisissa tilanteissa. Rauman koronatilanne hälyttävä. Nyt tarvitaan talvisodan henkeä. Virus leviää ja sitten pitää tarvita sitten sitä talvisodan henkeä, että saadaan tämä homma torjuttua. Toisaalta korostetaan, niin kuin Kouvolan Sanomissa, talvisodan henkeä tarvitaan yhä.
Ja puolustusministeri Jussi Niinistö totesi, että jokaiselle sukupolvelle on tärkeää kokea viime sotien ihme. Tähän siis vedotaan ja tähän palataan toistuvasti ja tätä talvisotaa myöskin nostetaan suomalaisten toimesta esille tilanteissa, jotka eivät liity meihin suomalaisiin ollenkaan. Ja kuten nyt vaikkapa tämä Ukrainan tapaus nyt osoittaa, niin myöskin muuallakin talvisota muistetaan ja rinnastuksia tehdään. Mutta nyt palataanpa siihen varsinaiseen kysymykseen. Talvisota, miksi se on niin tärkeä osa suomalaista historiaymmärrystä ja meidän käsitystämme siitä, ketä me oikein olemme? Ensimmäisenä haluaisin nostaa esille sen, että jos me arvioimme talvisotaa ja sijoitamme tällaiseen sotien kontekstiin sen, niin kyllähän se on monelta osin poikkeuksellinen sota ja toisaalta sen saama huomio on hyvin poikkeuksellista. Nimittäin kun me katsotaan 30-luvun lopun Eurooppaa, niin tilannehan oli sellainen, että kun elokuussa 1939 saksalaiset ja venäläiset sopivat niin sanotun Molotov-Ribbentrop-sopimuksen, niin hyvin nopeasti ymmärrettiin se, että tässähän nyt ollaan jakamassa sitten Eurooppaa, kun painostus Puolaa ja Baltian maita kohtaan siinä sitten tiivistyi ja Suomikin sai siitä osansa tästä huomiosta ja Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa sitten aloittivat toisen maailmansodan hyökkäyksellä Puolaan. Niin siinä taustalla oli tämmöinen, että Euroopan alueita diktaattorit jakavat keskenänsä, sitten seuraa yhteishyökkäys Puolaan, jonka jälkeen Neuvostoliitto alkaa painostamaan Baltiaa. Ja tämähän oli juurikin sellainen, mitä oltiin valistuneissa piireissä julkisestikin arveltu, että kun Saksa ja Neuvostoliitto toisensa löytävät, niin tämä merkitsee jotain hyvin, hyvin ikävää väliinjääville alueille. Puolaa painostetaan, sitä seuraa sitten sotaa, Baltian painostus jatkuu ja sen jälkeenhän sitten Baltian maat yksi kerrallansa suostuvat sitten näihin Neuvostoliiton vaatimuksiin. Mutta Suomi on maa, joka ei suostu näihin painostuksiin, vaan neuvottelee ja pitää pintansa. Ja kun katsotaan tätä toisen maailmansodan kontekstia, niin siinä vaiheessa, kun Suomea painostetaan myönnytyksiin ja näitä neuvotteluita käydään, niin maailman huomio on jo siinä vaiheessa Suomen suunnalla. No sitten alkaa hyökkäys. Neuvostoliitto aloittaa sodan, joka tullaan tuntemaan talvisotana, niin paperilla kun katsotaan tätä sotilaallista voimaa, ja eihän sitä nyt tarvitse katsoa muuta kuin karttaa, niin nähdään, että Neuvostoliitolla on ihan valtava materiaalinen ylivoima. Ja tuossa vaiheessa sitten, kun sodankäynti on kehittynyt aiempaan näiden uuteen suuntaan, panssariase on todenteolla saatu sitten käyttöön, ilmavoimia, tykistöä, muuta on kehitetty, niin tämä Neuvostoliiton materiaalinen ylivoima on valtava. Ja taustalla on tämä hyökkäys Puolaan. Puolahan oli iso keski-eurooppalainen valtio, joka ainakin paperilla oli varustautunut kohtuullisen vahvasti. Ei toki suurvaltojen veroinen, mutta tosiaankaan ei mikään heittopussi pitänyt olla, niin sehän romahti Saksan edessä ja sitten kun Neuvostoliitto selustasta hyökkäsi vielä sitten liittyen sotaan, niin eihän Puolalla ollut mitään mahdollisuuksia. Ja tämä oli se olettama kaikilta osin myös Suomen osalta, että suomalaiset voivat kyetä sankarilliseen vastarintaan ja taistelemaan sillä tavalla, että ei voida sanoa, että suomalaiset olisivat nyt antautuneet, mutta toivoa ei ollut. Mutta miten siinä sitten käy? Neuvostoliitto hyökkää Jäämereltä Karjalan kannakselle olevalla alueella ja hyvin nopeasti tämä Neuvostoliiton hyökkäys alkaa hyytymään. Se pysäytetään, sitä hidastetaan. Karjalan kannaksella suojajoukot, joista kanavalta niin löytyy video, ostavat kriittistä aikaa ja maksavat siitä verellä, viivyttäen etenemistä, vieden venäläisiltä parhaan vauhdin hyökkäyksestä, kun sitten venäläiset ovat edenneet pääpuolustuslinjaan, niin siinä vaiheessa sitten jo Suomi on saanut joukkonsa keskitettyä sinne ja aalto murtuu.
eikä vain hyökkäystä pysäytetä, vaan suomalaiset käynnistävät vastahyökkäykset. Jo 6. päivä joulukuuta itsenäisyyspäivänä käynnistyy hyökkäys. Tolvajärven taistelut alkavat, joka on suomalaisten ensimmäinen hyökkäysvoitto. Joulukuun aikana ei yksin pysäytetä venäläisten etenemistä, vaan vihollinen pakotetaan perääntymään. Suomalaiset valloittavat täällä Kainuussa Suomussalmen takaisin. Paikoin vihollinen työnnetään vanhalle rajalle tai sen yli, tai ainakin eteneminen pysähtyy. Käsivarren Petsamon suunnalla, Käsivarren suunnalla vihollinen pystyy kyllä etenemään, mutta oikeastaan kaikkialla joulukuun aikana Neuvostoliiton suuret suunnitelmat eivät toteudu ja onnistu. Hyökkäys hyytyy, pysähtyy, pysäytetään tai lyödään jopa takaisin. Ja tämä on jotain sellaista, mitä ei todellakaan osattu odottaa. Ja kun Neuvostoliitto siinä sitten yrittää uudelleen käynnistää hyökkäystä, niin myöskin tässä suomalaiset pystyvät pitämään puolensa. Raatteentien taistelussa tuhotaan Neuvostoliiton joukot perinpohjaisesti ja saadaan suuria määriä aseistusta. Neuvostoliitostahan tulee Suomen suuri asetoimittaja talvisodan aikana, kun niin suuria määriä kalustoa saadaan sitten haltuun. Ja tämähän on jotain niin kuin sellaista, että hetkinen, mitä ihmettä tässä nyt niin kuin tapahtuu. Suomi ei ollutkaan mikään hiastetöyssy, ja jonka yliajamisen jälkeen sitten katsotaan, että mihin se länsiraja tulee, että pysähtyykö venäläisten vauhti Tornionjokeen vai kasvaako nälkä syödessä, vaan itän naapurin hyökkäys pysäytetään ja monin paikoin lyödään takaisin. Ja tämä kaikki, suomalaisten yllättävä vastarinta, Neuvostoliiton tupeltaminen ja se, että venäläiset pakotetaan perääntymään sen sijaan, että nämä marssisivat kohti Helsinkiä ja Oulua, niin tämä tapahtuu tilanteessa, jossa toisessa maailmansodassa on verrattain seesteinen vaihe. Huomioarvoissahan on se, että kun syyskuussa venäläiset ja saksalaiset hyökkäsivät Puolaan, niin tämähän ei vielä optimistien mielessä ollut aloittanut mitään uutta maailmansotaa. Italia yritti siinä välittää neuvotteluita ja sotatoimet länsirintamalla olivat verrattain vaatimattomia. Mitään suurhyökkäystä sieltä Britannia-akselilta ei kohti Saksaa tullut. Puola, vaikka sai sympatiaa ja tukea ja Saksaa vastaan julistettiin sotaa, niin siihen se sitten niin kuin jäi ja puolalaiset jäävät yksin ja joutuvat sitten vetäytymään ja hävisivät sitten tämän sotaansa. Ja toinen maailmansota, sitä ei sellaiseksi tuossa vaiheessa laajasti kutsuttu. Tilanne oli sellainen, että tuleeko tässä nyt jonkinmoinen rauha, jääkö tämä sota lyhyeksi, niin maailman huomio kiinnittyi Suomeen. Ja tämä oli hyvin tärkeässä roolissa. Länsirintamalla ei tapahtunut juuri mitään ja nyt oli käynnissä sitten neuvostodiktatuurin valloitusten seuraava vaihe. Baltian maathan oltiin saatu peloteltua ruotuun ja ne olivat joutuneet hyväksymään puna-armeijan joukkojen saapumisen. Virallisestihan kyse ei ollut tietenkään mistään sotilaallisesta miehityksestä, mutta jokainen, jolla nyt oli vähän enemmän kykyä ymmärtää reaalipolitiikkaa, tajusi, että puna-armeija sinne oli päästetty ja sillä hyvä. Ja vaikka Moskova sitten propagandassaan toista väitti, niin tämä oli ensimmäinen askel sitten näiden maiden valloittamiseen ja liittämiseen Moskovan valtakuntaan takaisin, ja näinhän sitten seuraavana kesänä kävi. Mutta tosiaan Suomi taisteli Moskovaa vastaan. Suomi ei halunnut palata itänaapurin varjon alle enää uudelleen ja valitsi tämän tien, jossa se taisteli sitten mahtavaa vihollista vastaan. Ja tämä sotahan oli, jos sotaa voi pitää koskaan niin kuin tällaisena hyvänä sotana, niin tämähän oli sellainen hyvä vastaan paha. Suomi, pieni maa, joka haluaa
suurvaltapolitiikan ja maailman tyrskyissä pysyä itsenäisenä ja riippumattomana, puolustaa itsenäisyyttään mahtavaa sotilaallista suurvaltaa vastaan. Kansainvälisen politiikan retoriikan mustavalkoisessa maailmassa, että oli selkeä tämmöinen hyvää vastaan paha sota. Pieni maa, joka on viaton siihen, mitä sitä kohtaa, niin puolustautuu, haluaa säilyttää kunniansa, taistella mieluummin kuin alistua. Ja tämä tapahtuu tilanteessa, jossa maailman huomio kiinnittyy Suomeen, muualla ei juuri sodita, ja Neuvostoliitto ei onnistukaan siinä, missä se yrittää. Ja tätä huomiotahan korostaa se, että koska toinen maailmansota muilla rintamilla oli hyvin rauhallinen, niin Suomen alueella oli paljon kansainvälisiä toimittajia tuossa vaiheessa. Ja itse asiassa Suomi myös pelasi tätä peliä verrattain hyvin. Kansainvälisille toimittajille annettiin hyvää pääsy tänne maahamme. Ja heitä piettiin ajan tasalla. Tietysti muistamme sen, että tieto mitä he saivat oli tietysti sitä, mitä päämaja halusi heidän saavan. Eli tätä peliä osattiin myöskin pelata. Toinen maailmansota oli talvisodan aikaan seesteisessä vaiheessa. Suomi onnistui siinä, mitä pidettiin aika lailla mahdottomana. Ja oli tämmöinen yleisen huomion Suomen kannalta sympatian kannalta selkeä tämmöinen hyvää vastaan paha kamppailu. Ja Yhdysvalloissa, Ruotsissa, muissa Pohjoismaissa, laajoilla alueilla heräsi tämmöinen Suomi-sympatia. Suomea haluttiin auttaa. Pohjoismaat tietysti kulttuurin läheisyys, mutta myös ymmärrys siitä, että he ovat itse lirissä, jos Suomi kaatuu. Yhdysvalloissa taas sitten tämä kommunismia vastaan taistelu ja vapauden puolustaminen, suomalaiset sitten tätä idän uhkaa, niin nämä kaikki vetosivat siihen. Toisaalta myös muistamme sen, että vaikka Saksa oli tehnyt venäläisten kanssa sopimuksen, niin vaikkapa Italia, joka oli kommunismin vastainen, niin eihän Italiassa sitten pystytty kääntämään mustaa valkoiseksi, vaan tämä Suomen taistelu sitten nähtiin toisaalta tällaisena lännen ja idän kamppailuna, mutta myöskin kommunismin vastaisena taisteluna. Tämän lisäksi Suomi oli hyvin aktiivinen kansainvälisellä tasolla. Suomella oli laaja lähetystöverkosto ja sen piirissä aktivoiduttiin ja pidettiin huoli siitä, että Suomen ääni kuuluu näissä maissa, missä Suomella oli virallinen suurlähetystö. Esimerkiksi Suomen Yhdysvaltain ja Lontoon suurlähetystöt, mutta myöskin Japanin olivat hyvin aktiivisia, toivat näkyville Suomen näkökulmaa ja pyrkivät sitten tiedottamaan paikalliseen lehdistöön siitä, että mitä oikein Suomessa tapahtui ja mistä oikeastaan oli kyse. Toisaalta kun sitten ulkomailla tapahtui tämmöistä vaihtelevan spontaania järjestäytymistä, ja jossa esimerkiksi Yhdysvalloissa roolissa olivat suomalaistaustaiset siirtolaiset ja heidän jälkeläisensä, niin Suomen lähetystöt olivat näissäkin myöskin aktiivisia. Toisaalta pitää muistaa se, että Kansainliitto, joka laajemmin muistetaan tällaisena YK:n epäonnistuneena edeltäjänä, joka ei oikeastaan koskaan onnistunut muuttumaan miksi muuksi kuin keskustelukerhoksi, joka 30-luvulla ennen toista maailmansotaa kärsi jäsenkadosta, niin Kansainliitossa Suomi oli hyvin aktiivinen toimija. Ja siellähän kävikin sitten sillä tavalla, että kun Neuvostoliitto esitti tekosyitään tästä sodasta, Moskova kertoo, että itse asiassa kyseessä ei ole minkäänlaatuinen sota ensinnäkään. Moskovallahan on hyvät välit heidän näkökulmastaan laillisen Suomen hallituksen kanssa, niin tilanne oli sellainen, että nämä venäläisten väitteet näyttäytyvät sangen naurettavina, ja kun aloite Neuvostoliiton erottamisesta sitten tuli, niin joulukuussa 1939 niin Neuvostoliitto potkaistiin sitten Kansainliitosta pihalle
Kansainliiton muuten viimeisessä tällaisessa virallisessa toiminnallisessa kokouksessa, koska toinen maailmansota oli jo tosiasiallisesti käynnissä ja pian sitten laajeni entisestään ja Kansainliiton toiminta lamaantui. Mutta venäläiset sieltä siis sitten potkaistiin pihalle, mutta kansainvälisen huomion näkökulmasta olennaista oli myöskin se, että vaikka Berliini ja Moskova olivat tämän Molotov-Ribbentrop-sopimuksen solmineet ja sitten vielä lokakuussa 1939 tehneet erillisen ystävyys- ja rajasopimuksen, missä oikein alleviivasivat tätä toveruutta ja veljeyttä näiden kahden totalitaristisen diktatuurin välillä, niin kokonaisuutta kun katsotaan, niin Suomi sai myöskin sympatiaa ja tukea Japanin ja Italian suunnalta. Italiassa toki Mussolinin hallinto oli sillä tavalla läheisissä väleissä Berliinin kanssa, että vähän toppuuteltiin sitten sitä, mitä tapahtui, mutta vaikeapa sitä oli protestoida, kun Suomi kiistatta sitten sotii kommunismia vastaan, ja Japanistahan myöskin sympatiaa saatiin. Ja tämän osaltaan sitten loi sellaisen tilanteen, että Suomen näkyvyys oli todella laaja ja positiivista. Olivat nämä niin sanotusti vapaat ja demokraattiset länsimaat, oli sellainen yleinen mielipide, pieni, puolustautuu suurta vastaan, puolustautuja vs. hyökkää, imperialistinen suurvalta vastaan pieni itsenäinen maa, oli ne yleiset sympatiat ja sitten saatiin sitten tukea tai tällaista ymmärrystä ainakin myöskin sellaisilta suunnilta, missä nyt muuten ei välttämättä olisi huomiota tullut. Ja pitää muistaa se, että siinä vaiheessa kun Neuvostoliitto potkaistaan Kansainliitosta pihalle, niin aloitehan tulee tuolta Etelä-Amerikan suunnalta. Eli siis Suomen sympatiat ja saama positiivinen huomio oli sieltä demokraattisista maista sinne fasistisiin maihin, oli eurooppalaisista maista rapakontauksen mukaan lukien Etelä-Amerikka ja niin edelleen. Toisaalta sitten Suomi ymmärsi, että Yhdysvallat on hyvin tärkeässä roolissa, niin Suomesta sitten lähetettiin tämmöisiä radioituja vetoomuksia Yhdysvaltoihin, jotka oli nimenomaan suunnattu Yhdysvaltain tavallisille kansalaisille, jotta saataisiin sitten sitä tukea ja sympatiaa. Huomioarvoissahan tässä on se tosiaan, että ensimmäisen maailmansodan aikaan Yhdysvallat oli pitkään ollut aika lailla puolueeton, ja tässä oli sellainen, että mitä se Washington oikeastaan niin kuin tekee tässä uudessa tilanteessa. Eurooppalaiset maathan olivat niin kuin jakaantuneet jo tässä vaiheessa selkeästi, ja se, että Britannia ja Ranska lupailivat Suomelle tukea oli toinen tarina, mutta se iso juttu oli se, että mitä Yhdysvallat tulisi oikein tekemään, ja Yhdysvallat oli asemoinut itsensä tämmöisen imperialismin vastaisena maana, puolueettomana maana, mutta toisaalta myöskin vapauden ja demokratian puolella olevina, niin haluttiin vedota tähän suurvaltaan, koska varmastikin ajateltiin, että voisi sitä niin kuin tukea saada, ja se, että jos Washington jotain sanoo, niin sillä kenties merkitystä on. Mutta tosiaan se, että Suomi vetosi sinne Yhdysvaltoihin, niin lisäsi sitä huomiota, mitä siellä saatiin. Ja jos katsotaan nyt näitä sotia, mitä on käyty, niin Yhdysvallathan historiallisesti ovat olleet aika lailla egocentrisiä siinä, että mitä sotia muistetaan ja mikä niiden merkitys on. Hyvä esimerkki nyt vaikkapa on se, että Yhdysvaltain näkökulmastahan Tyynenmeren sota on todella tärkeässä roolissa, mutta jos katsotaan toisen maailmansodan ratkeamista, niin kuinka tärkeä se todella oli. Mutta tosiaan Suomi sitten vetosi Washingtonin suuntaan, mikä toi sitten sitä näkyvyyttä, mikä osaltaan sitten myöskin vaikutti siihen, kuinka hyvin asiat tulevaisuudessa muistetaan. Palataanpa sitten isoista linjoista tänne kotimaahan ja hiukan vähäsanaisempaa ilmaisua. Talvisota on niin tärkeä osa suomalaisten historiaymmärrystä osaltansa sen takia, että se oli sota, joka yhdisti kansaa. Nimittäin Suomihan oli käynyt itsenäisyyden alkumetrillä todella verisen sisällissodan.
Se oli lyhyt sinänsä, mutta jos katsotaan maailman sisällissotia, niin se oli erittäin verinen. Ja kun siihen yhdistetään se, että kuinka paljon porukkaa sitten pakeni maasta, niin se väestöllisetkin vaikutukset olivat suuria. Suomi kärsi tästä suuresti ja Suomi oli jakautunut valtakunta. Ja itse asiassa 30-luvulle tultaessa sitten Suomessa oikeiston piirissä ja kansallismielisten piirissä varsinkin, mutta ei ainoastaan. Pelättiin sitä, että jos tuossa itänaapurin kanssa tulee niin kuin konflikti, niin mikä on sitten tämän työväenluokan ja vasemmistolaisten oikein lojaliteetti ja niin edelleen. No tämä Suomen poliittinen historia 30-luvulla on sitten toinen tarina, mutta siinähän tapahtui tällaista poliittista lähentymistä. Pitää muistaa, että vaikka sisällissota alkoi sillä, että sosiaalidemokraattisen puolueen päättävä elin päätti aseisiin tarttumisesta, niin se ei todellakaan ollut kaikkien tahto. Ja vasemmiston puolella oli sodan alusta alkaen loppuun saakka tahoja, jotka tätä vastustivat ja kannattivat nimenomaan parlamentaarista demokratiaa ja edustuksellista järjestelmää ja vastustivat verenvuodatusta. Niin tästä huolimatta oli semmoinen niin kuin epäluuloisuus oikeisto- ja vasemmiston keskuudessa. Ja Suomessahan sitten operoi myöskin Moskovasta käsin rahoitettu Suomen kommunistisen puolueen porukka, jotka tekivät osaltansa myyrän työtä. Ja tämä sitten herätti epäilyksiä, että kuinka paljon voi luottaa toinen toisiinsa. Mutta kun Neuvostoliitto hyökkää, niin kyse oli siitä, että puolustettiin Suomen tasavaltaa, Suomen itsenäisyyttä, suomalaista elämäntapaa. Ymmärrettiin myöskin se, että jos Neuvostoliiton osaksi joudutaan, niin venäläistäminenhän siellä edessä on ja niin edelleen. Niin tämä talvisota yhdisti Suomea ja suomalaisia, paransi niitä sisällissodan haavoja ja palautti sitä luottamusta. Siellä oli suomalainen sosialisti suomalaisen fasistin kanssa juoksuhaudoissa. Siellä oli Suomen maaseudun puolueen porukka. Siellä oli demarit. Siellä oli kaikki muut taistelemassa bolsevikkeja vastaan. Kyse ei ollut siitä, että oltaisiin puolustettu sitä omaa poliittista vakaumusta, vaan Suomen itsenäisyyttä, suomalaisten oikeutta määrätä omista asioista ja niin edelleen. Ja jos ajattelee tätä Suomen varhaisen itsenäisyyden ikään kuin onnistumisia, niin suuri onnistuminen oli se, että lukuun ottamatta sitä radikaalinta vasemmistoa ja sitten radikaalinta kansallismielistä porukkaa, niin käytännössä niin kuin se koko poliittinen spektri oltiin saatu sen ajatuksen taakse, että täällä voi päättää asioista vaaleilla. Täällä eduskunnassa muodostetaan hallitus ja sitten viedään hommaa eteenpäin ja ne päätökset on sellaisia, joiden takana voidaan seisoa. Ja nykynäkökulmasta, jos katsotaan jotain 30-luvun suomalaisia demareita, niin nehän on todella vasemmistolaista porukkaa. Jos me katsotaan sitten tämmöistä meidän perinteisessä mielessä liberaalia oikeistoa ja talousoikeistoa, niin kyllähän ne on melkoisia punakravaattiukkoja ja akkoja ja nämä nykykokoomuslaiset. Niin nämä tyypit, jotka meidän 2020-luvun näkökulmasta oli yhteiskunnallisesti ja poliittisesti tosi kaukana toisistaan siitä, että miten Suomeen pitäisi johtaa, niin nämä kuitenkin hyväksy sen, että se on parlamentaarinen demokratia, millä mennään. Meillä oli todellakin sellaista talousoikeistoa. Meillä oli todellakin demokraattisia sosialisteja. Tovi sitten eduskunnassa oli ainoastaan yksi kommunistiksi julistautunut Anna Kontula, joka niin kuin totesi, että on tämmöinen demokraattinen kommunisti. Että se poliittinen oikeisto ja vasemmisto oli 30-luvulla paljon kauempana toisistaan, mutta ne hyväksy sen, että tällaista tämä on. Ja meillä on tämä yhteinen yhteiskunta ja talvisota hitsasi sitten tämän niin kuin toisiinsa sen, että meillä on todellakin tämä demokraattinen tasavalta, jota tässä puolustetaan. Ja tämä on sitten osaltaan jättänyt jäljen siihen, että talvisotaa niin kuin halutaan myöskin muistella. Että se on sellainen sota, missä voitiin sysätä se sisällissodan trauma ja haavat taakse ja todeta, että meillä on tämä yhteinen Suomi. Kriitikko toki muistaa sitten sen, että
tämähän myös antaa sellaisen niin kuin työkalun sille valikoivalle muistille, eli kun on käyty tämä yhteinen sota, jossa on puolustettu tätä meidän hienoa tasavaltaamme, niin tietyillehän tämä on ollut sitten selitys ja syy sille, että miksi ei pidä palata niihin vanhempiin juttuihin, miksi ei pidä käsitellä niitä sisällissodan tapahtumia, ainakaan häviäjän näkökulmasta ja niin edelleen. Että tämä on niin kuin case closed, niin kuin englanniksi sanottaisiin, että tässä se nyt yhdistyy tämä homma, unohdetaanko se sisällissota. Ja nämä molemmat on niin kuin palvelleet sitten sitä tavallaan, että miten tämä talvisota on niin tärkeä osa sitä meidän kansallista kertomusta, että se yhdisti Suomen, paransi niitä haavoja, palautti eri yhteiskuntien välistä luottamusta, mutta myöskin antoi sitten sen työkalun, millä voitiin vähän niin kuin painella villasella niitä ja valikoivasti unohtaa sitten niitä ikäviä muistoja, jossa tosin pitäisi todeta, että kun sitten vasemmistolaiset voimat toisen maailmansodan jälkeen vahvistuivat, niin kyllähän siellä niin kuin yritettiin nostaa ja nostettiinkin näitä sisällissodan tapahtumia ja jälkimaininkeja esille. Kun tarkastelee Suomen sotahistoriaa, niin meillähän on 4 sotaa, tai jos oikein laveasti todetaan, niin 5 sotaa historiassa. Ne 4 on sisällissota, talvisota, jatkosota ja Lapin sota, ja tämä 5 on sitten nämä niin sanotut heimosodat, mutta ne on niin noloja, että eihän me nyt niitä muistella. Emme halua muistella sitä, että kuinka Suomi kuitenkin loppujen lopuksi puuttui tähän Venäjän sisällissotaan. Mutta jos me katsotaan talvisotaa yleisesti, ja tarkoitan tällä nimenomaan kansainvälistä kontekstia, miten sotiin suhtaudutaan ja niissä etsitään syyllisiä ja niin edelleen. Ja toisaalta tätä Suomen sotien sarjaa, niin kyllähän talvisota on tämmöinen niin sanotusti hyvä sota. Kun unohdamme turhat yksityiskohdat ja hiukan yksinkertaistetaan asioita, niin kyllähän niin kuin Suomi oli ja suomalaiset olivat uhreja tässä sodassa. Me olimme olennaisilta osin oikeassa. Ja Suomen näkökulmasta myöskin tilanne oli se, että me voimme vilpittömästi sanoa sen, että me olisimme kyllä halunneet pysyä tästä koko toisesta maailmansodasta sivussa. Ja tämä talvisota oli myöskin sota, joka sitten sysäsi meidät sille tielle, jonka takia me jouduimme jatkosotaan. Eli se oli sota, missä me oltiin oikeassa, me oltiin uhreja, joka oli monella tavalla niin kuin selkeä tapaus, että me taistelimme hyvän asian puolesta ja vastassa oli valloitussotaa käynyt totalitaristinen diktatuuri. Toisaalta sitten tähän me saatiin hyvin vahvasti ja vahvalla perusteella myöskin sitä tukea, että näin se maailmakin ajatteli. Että tämä ei ole mikään tämmöinen itse itsellemme valehtelu, niin kuin joku jatkosota, missä vielä tovi sitten Suomi ja suomalaiset selittelisivät, että ei me mitään natsi-Saksan liittolaisia oltu, että kanssasotijoita, vaikka jokainen Suomen ulkopuolella ymmärsi sen, että vaikka sitä nimeä mihinkään liittosopimukseen ei oltu laitettu, niin tosiasiallisesti kyllä oltiin Saksan liittolaisia. Mutta talvisodassa siis tämä yleinen mielipide vahvisti sitä meidän omaa uskomusta, joka oli myös siis sellainen uskomus, että tähän me haluttiin uskoa. Eli se oli tämmöinen hyvä sota, missä me oltiin hyvä puolella pahaa vastaan, ja me oltiin niin kuin olennaisesti oikeassa, ja me oltiin tässä niin kuin uhreja. Ja tämä yhdistyy sitten tämmöisen niin kuin sankaritarinaan. Että kyllähän näitä on niin kuin saappaat jalassa kaatuneita, kyllähän niin kuin Puola täyttää nämä kriteerit myöskin. Mutta meillä on tämä sankaritarina siitä, mihin me voidaan niin kuin palata. Että meitä ei vallotettu. Suomi pysäyttää hyökkäyksen, vastahyökkäyksellä työntää vihollista takaisinpäin, ja kun maaliskuussa 40 sitten tehdään rauhansopimus tai tulitauko, jota seuraa sitten niiden välirauha, niin tilanne on se, että venäläiset ei ollut onnistunut vallottamaan ainuttakaan kaupunkia, ja 40 maaliskuussa itse asiassa Puna-armeija oli vähemmän edennyt kuin mitä se oli joulukuussa ollut aikaisemmin. Tämä oli niin kuin sankaritarina myöskin. Ja tämä on sellainen tarina, tämä talvisodan tarina, kun karsitaan ne turhat rönsyt ja kriittisyys pois, että tätä kelpaa muistella
toisin kuin Saksan kanssa tehtyä liittoa jatkosodassa ja toisaalta sitten Lapin sota, joka oli tämmöinen liittolaista vastaan käyty sota. Et kyllähän jos me katsotaan Suomen sotahistoria, niin sisällissota, se on semmoinen ikävä surkea tapaus, missä suomalainen tappaa suomalaisia ja sitten on sota, jossa me liittoudutaan Natsi-Saksan kanssa, sota, missä me soditaan entisen liittolaisen kanssa, niin onhan tämä talvisota semmoinen hyvä sota lainausmerkeissä, mitä voi ja kannattaa muistella. Sitten on tietysti tämä niin kuin kokonaisuus, että jos ajatellaan Suomen historiaa ja sitä, mitä me ymmärrämme itseämme ja omaa maatamme ja sen historiaa tämmöisenä niin kuin kertomuksena, suurena kertomuksena siitä, että ketä me olemme, miten meistä on tullut meitä, niin talvisota, jos ruvetaan katsoa, niin se on se sota, missä meidän itsenäisyys säilyi. Kriitikko huutelee takaa oikealta, että muistamme, että oli ihantalan tietysti. Mutta itsenäisyys säilyi. Meitä ei palautettu sinne Moskovan valtakunnan varjoon uudelleen. Jos me katsotaan toisen maailmansodan tapahtumia, niin kyllähän ne maat, jotka tuossa nyt alkuvaiheessa luopuivat vastarinnasta, Viro, Latvia ja Liettua, niin itsenäisyyteen palataan sitten, kun Neuvostoliitto romahtaa. Me pelastimme itsenäisyyden. Se eheytti meitä kansakuntana ja toisaalta sitten tämmöinen niin kuin suomalais, jos katsotaan, niin mehän kulttuurisesti ollaan tosi heikolla itseluottamuksella varustettuja. Et mä oon osan elämästäni elänyt sillä tavalla, että Italia oli käytännössä toinen kotimaa, että mä muutaman kuukauden vuodesta asuin siellä. Niin kyllähän italialaiset on ylpeitä historiasta, kulttuurista, arkkitehtuurista, ruoasta ja vaikka mistä, niin me suomalaiset ollaan semmoiset, anteeksi kun ollaan olemassa. Huomattava osa suomalaisista tuntuu olevan suurin piirtein sitä mieltä, että eihän meillä ole mitään ruokakulttuuriakaan mitään. Toki täältä Itä- kautta Pohjois-Suomesta kotoisin olevana sanoo, että jos et ymmärrä mistä on kyse, niin ei kannata puhua. Mutta että jos katsotaan näitä juttuja, mistä suomalainen niin uskaltaa olla ylpeä ja sanoo, niin kyllähän se on se talvisota. Minun mielestä kyllä me voitaisiin olla vähintäänkin yhtä ylpeitä ruokakulttuurista ja kielestä ja monesta muusta asiasta, mutta kyllähän se nyt, jos katsotaan sitä, niin meillähän on tämmöinen imperialistisen suurvaltojen päähän potkimaan heikon itsetunnon rakentama tilanne, missä me ei oikein uskalletakaan olla ylpeitä itsestä, mutta talvisodasta me uskalletaan. Minun henkilökohtainen mielipide, että meidän pitäisi monesta muustakin olla. En sano sitä, että talvisodasta ei pitäisi olla ylpeä, vaan pitäisi olla monesta muustakin. Toisaalta sitten toisen maailmansodan valtioissahan me ollaan se yksi häviäjistä. Me ollaan ainoa häviäjä, jota ei miehitetä. Me ollaan näistä mannermaista se, jonka pääkaupungissa ei sodita. Mutta että kun katsotaan kokonaisuutta, niin onhan tämä niin kuin balsamia haavoihin se, että me pystytään tuolla tavalla pitämään puolemme. Ja nimenomaan taas muistellaan talvisotaa, ei muistella jatkosotaa, ei muistella Lapin sotaa. Toisaalta sitten kun ruvetaan katsomaan tilannetta, niin Suomen tämä tällainen suuri menestys monelta osin tulee sen toisen maailmansodan jälkeen. Taaskin näin historia-ammattilaisena voisin vähän todeta, että kyllä sitä perustaa tehtiin jo 1800-luvulta alkaen reilustikin siellä, kun oltiin autonomisia, mutta unohdetaan se. Mutta että jos ajatellaan sitä arkiymmärrystä, niin se iso nousu, vaurastuminen, demokratia, kaikki muut tällaiset niin kuin demokratian vakiintumiset, hyvinvointivaltiot, muut, niin se on ihan huikea nousu, mitä tapahtuu. Ja talvisota on ainakin henkisesti tässä näin osa tätä niin kuin tarinaa. Että se on se talvisodan henki, talvisodan ihme. Ja sitten sodan jälkeen jälleenrakennus ja kaikki muut. Nyt tämä, mitä mä sanoin, niin tämä ei ole se, mitä akateeminen historian tutkimus tai oikeastaan mikään historiatieto sanoo, vaan nimenomaan puhun tästä niin kuin kokemuksellisesti. Että miten nämä niin kuin asiat koetaan. Että siitä se niin kuin lähtee. Että me noustaan sinne maailman kartalle. Sodan jälkeen tulee tämä huikea kehitys. Ja viimeisenä todetaan, kun latinaa nyt kannattaa aina joka paikkaan laittaa, minnekin maan mahdollista. Repetitio mater studiorum est. Kertaus on opintojen äiti. Niin tästä on tullut sellainen osa Suomen historiaa,
Että sitä on helppo olla ylpeä ja sitä kerrotaan vuosikymmenestä toiseen ja sukupolvelta toiselle. Tähän liittyy toki meidän sotahistoria toisessa maailmansodassa laajemminkin, mutta että tämä toistot ja toistot on olennainen osa. Ja vaikka tämä ei olekaan talvisotaa, niin siitä toistojen voimasta ja siitä, miten tärkeää tämä on, niin on tämä Väinölinnan filmatisoinnit. Mitenkä Tuntematon sotilas on 50-luvulla, 80-luvulla ja 2000-luvulla filmatisoitu uudelleen. Et me kerrotaan sitä tarinaa, uudet kertojat kertoo uusille sukupolville sitä. Ja talvisodan osalta tämä on myöskin totta, vaikka talvisodasta ei tämmöistä nyt loistavaa kirjaa ja elokuvia olekaan tehty. Toisaalta sitten tämä talvisota, kun se on ollut tämmöinen poliittisesti korrekti sota, siihen on ollut helppo vedota, niin siitä on tullut osa tämmöistä poliittista retoriikkaa. Se on politisoitu ja historia on politisoitu. Niin kuin siinä alussa oli tästä että koronapandemian yhteydessä vedotaan talvisodan henkeen. Poliitikot palaa siihen, vedotaan siihen talvisodan henkeen. Rakennetaan sitä historiallista narratiivia, miten merkittävää on itsenäisyyspäivä 6. joulukuuta, niin sehän on melkoinen sotahistorian juhla myöskin Suomessa, jos ruvetaan katsomaan. Tuntematon sotilas näytetään, on sotilasparaateja, muistomerkeillä, niin seremonioita, presidentit ja entiset presidentit ja puolustusministerit pitää puheita. Haluan korostaa sitä, että tämä ei ole niiden kritisointia ja vastaan väittämistä, vaan sitä, että mitä tässä niin kuin tapahtuu. Niin nämähän toisintaan ylläpitää sitä kertomusta. Ja tästähän siinä on kyse oikeastaan. Niin kulttuurihan ei siirry minkään äidinmaidon mukana, vaan sillä, että sitä niin kuin siirretään. Ja tässä mä väitän, että nykysuomalaisilla on sellainen peilin katsomisen paikka. Mä en sano, että sotahistoriaa, talvisodan historiaa ja muuta pitäisi siirtää vähemmän, vaan mä sanon, että meidän pitäisi siirtää enemmän siitä, ketä me ollaan ja mitä me ollaan seuraaville sukupolville. Koska kulttuuri, jota ei siirretä, joka ei siirry, niin sehän niin kuin museoituu. Ei se ole enää niin kuin elävää kulttuuria. Että niin kuin joku Kalevala ja runonlausunta ja muuthan on hyviä esimerkkejä siitä, että eihän ne ole enää meille elävä osa kulttuuria, niin kuin vaikka niitä luetaan ja kaikki järkevät ihmiset tunnustaa niiden merkityksen, mutta ne on lakannut, ne on museoitu, ne on kanonisoitu. Niin talvisota, siihen liittyvät seikat on elävää historiaa, meidän elävää ymmärrystä itsestämme, mutta mitä muuta voisi olla? Ei sillä, että meidän pitäisi unohtaa yhtään mitään, vaan mitä muuta meidän pitäisi niin kuin muistaa. Mutta sitten tässä talvisodassa se muistetaan myös muualla. Et mitä muuta meistä niin kuin muistetaan? Jos puhutaan ulkomaalaisten kanssa, joilla on yhtään enemmän historiaymmärrystä, niin mistä ne tietää suomalaiset? Niin kyllä se on talvisota hyvin usein se, mikä niin kuin tunnetaan. Ja tämähän taas niin kuin alleviivaa meille itsellemme sitä, että se on niin kuin tärkeä osa historiaa. Tai vaikka jotain, jos katsotaan, että mitä tuolla maailman sotakorkeakouluissa opiskellaan, niin kyllä siellä hyvin monessa myöskin näitä talvisodan oppeja edelleenkin käydään. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopussa sitten tähän aihepiiriin liittyviä videoita vielä nähtäville, ja jos jotain aiheita on, mitä toivoisitte kanavallani käsiteltäväksi, niin laittakaa kommentteihin, niin sitten katselen, että joskus sillä joku sellainen olisi, mitä voisi käsitellä. Mutta tosiaan tämä oli nyt tällainen hiukan pohtivampi ja ei mitään tiukan tieteellistä teeskentelevääkään historiapohdintaa, vaan enemmänkin tämmöistä niin kuin mietintää siitä, että miksi tämä talvisota meille suomalaisilla on oikein niin tärkeää. Ja jos joku tästä nyt kokonaisuudesta eri mieltä on, niin kommenteissa tietysti saa sellaisia näkemyksiä esittää. Minä en niistä luonnollisestikaan pahastu tällaisen yhteydessä, koska se mitä minä olen juuri nyt teille kertonut, niin tässähän nyt voisi sanoa, että kyse on nimenomaan siitä, että tiettyjen tosiasioiden osalta vedetään sitten johtopäätöksiä, tehdään tulkintoja ja
niistähän voi vaihtelevan hyvin tai huonon perusteella olla myöskin eri mieltä. Kiitoksia, laittakaa kanavaseurantaa ja tosiaan jos jotain ajatuksia tulee, niin sellaista fakta-aiheesta, niin ehdottakaa ja jos tämmöisiä pohdinta-aiheita on, niin myöskin sellaisia mielellään. Kiitos.